76. 76. Nešto obrazložiti 2. Perustella jotakin 2. Zašto nisi došao? Miksi et tullut? Bila sam bolesna. Olin kipeä. Nisam došla jer sam bio bolesna. En tullut, koska olin kipeä. Zašto ona nije došla? Miksi hän ei tullut? Bila je umorna. Hän oli väsynyt. Ona nije došla jer je bila umorna. Hän ei tullut, koska oli väsynyt. Zašto on nije došao? Miksi hän ei tullut? Nije imao volje. Häntä ei huvittanut. On nije došao, jer nije imao volje. Hän ei tullut, koska häntä ei huvittanut. Zašto vi niste došli? Miksi te ette tulleet? Naš auto je pokvaren. Automme on rikki. Nismo došli jer je naš auto je pokvaren. Me emme tulleet, koska meidän automme on rikki. Zašto ljudi nisu došli? Miksi ihmiset eivät tulleet? Propustili su vlak. He myöhästyivät junasta. Nisu došli, jer su propustili vlak. He eivät tulleet, koska myöhästyivät junasta. Zašto nisi došla? Miksi sinä et tullut? Nisam smio. En saanut lupaa. Nisam došla, jer nisam smjela. Minä en tullut, koska en saanut lupaa.